mä enää muista tuota. Siis sä oot ottanut meistä videoita vai? Vai kuka näitä on ottanut? Mä haluaisin ne rikkoon. Mä oksan riski. Mä pääsin taas parturoimaan. 2 days in a row. Mä leikkaan mun pikkusiskon hiukset. Ja tässä ne ovat aiemmin. Mä en vielä tiedä mitä tästä tulee, joten mä en sano mitään, että mitä tästä tulee, mutta tämä on lähtökohta. Hauska. Kumman ne käyttäis parturiskille barbipyykeitä? No niin. Tällä kertaa meillä on tarvikkeina kynsisakset sekä tällaiset vanhat hiussakset, klipsu ja kampa. Mistäs me lähdetään? Pitkästä aikaa mulla kävi semmonen juttu, että mulla meni eilen ihan yli. Toisin sanoen sain ehkä 2 ja 3 välis unta, koska ei ollut siitä, että mun mieli olisi ollut niinku ahdistunut, vaan siitä, että mun sydän vaan fyysisesti hakkas niin kovaa, että mun kroppa ei tajunnut, että pitäisi ruveta nukkumaan. Ja tää tapahtui niinku ihan vahingossa. Tosi freesi fiilis kyllä. Aina tommosen yön jälkeen. Tiettikö mitä tein eilen eilen? Mä leikkasin mun tätä otsatukkaa lisää. Ja leikkasin sitten myös nää niinku ihan tältä noikin hiukset lyhyeksi. Ja nyt mä oon vähän niinku sitä mieltä, että ei olisi ehkä tarvinnut tai pitänyt leikata. Leikkasinpahan kuitenkin. No. Ihan sama. Ja tänään aamupalana vuorossa on makkarapastaa. Ja haussia. Perfect. Iu. Ei mitään, nähdään sitten.
äidin. Onko se nekona? Minä täällä asun taloksi. Moikka. Moi. Moi hirveä paikka, kun on kauan aikaa, kun on saatu halin jo. Niin on. Hirveä halipula tullut välillä. Noi voi. Tässä on muuten empun hiusten lopputulos. Kuinka monta päivää sitten, kun me näin leikattiin? 4? Ehkä. Aika hyvä mun mielestä. Se oli välillä tuolta keskeltä niin, että siellä pääsi ihan vasemmalla puolella se paikka, missä se valkoinen talo oli tässä. Ja tässä oli meidän iso rivi. Se on se, jota ei kukaan tiedä. Hän ei saa olla täällä. Neuvostoliiton vallassa. Ei, kun Neuvostoliitto ei ole enää olemassa. Niin, mutta jos se... Ei vaan jos me... Ai ennen edes maailmansota ykköstä. Kyllä, silloin 1700-luvulla. Silloin se rankanteli niin paljon niin tehottomampaa. Oi. Haapavesi. I love you.